valkojes narraa, oi armaani. Emme erkane ennen kuin kuolemassa, emme erkane ennen kuin kuolemassa. Viides vuoro. Suuressa piirissä lentävin laukka-askelin myötäpäivään. Yhteensä 16 askelta. Samoin vastapäivään. Huomautuksia. Laulu on laulettava reippaasti ja kuuluvasti. Kaikki askeleet kevyesti ja sirosti, eikä jalkoja laahaten. Vuorosta toiseen siirrytään pysähtymättä. Me täällä vain vähän viriteltiin jameja, mutta taidat olla ihan oikeassa, että nyt ei ole se paras hetki siihen. Otetaanko rihimarulla seuraavaksi? Joo, selvä.
Tässä sitä mennään.